Welcome to World Youngman 21 years of age Bandy World Championship Games Sweden and Finland. Risto taitaa olla piikkeri siellä jäähypenkin puolella katossa alla. Ja oikein hyvää torstai-iltapäivää, hyvät Vaakku TV:n katselijat, ja tervetuloa seuraamaan kiihkeää jännittävää ottelua, jossa vastakkain ovat tänään Suomi ja Ruotsi, tai siis Ruotsi kotijoukkueena tässä ottelussa ja Suomi vierasjoukkueena. Ja tähän otteluun lähdetään siis seuraavanlaisissa koostumuksissa. Käydään se siis Suomen joukkueen läpi. Maalissa aloittaa Topi Peuhkuri numerolla 1. Varamaalivahtina on numerolla 12 Lukas Talberg, joka joutui tulemaan pikahälytyksellä joukkueeseen, kun Ville-Matias Lammi loukkasi itsensä ja joutui poistumaan joukkueen riveistä. Sitten kenttäpelaajat, numero 2 Matti Islander, numero 3 Kasper Berdén, numero 4 Jimi Heinonen, numero 5 Kasperi Hirvonen, numero 6 Tommi Määttä, numero 7 Lasse Tammilehto, numero 8 Niko Nevalainen, numero 9 Rasmus Kettunen, joka siis tuli maanantain ja tiistain välisenä yönä tänne Varkauteen, koska Emil Fedorov oli kipeänä. Numerolla 10 Kalle Lempinen, numerolla 11 Ville Koskinen, numerolla 13 Teemu Malinen, numerolla 14 Tero Liimatainen, numerolla 16 Riku Hämäläinen ja numerolla 17 Jarno Eronen. Ja kun sitten taas Ruotsi lähtee tähän otteluun seuraavassa kokoonpanossa, numerolla 1 Martin Falk, numerolla 2 Emil Julén, numerolla 3 Joakim Johansson, numerolla 4 Måns Enström, numerolla 5 Simon Blomqvist,
numerolla 6 Martin Karlsson, numerolla 7 Daniel Johansson, numerolla 8 Axel Ekholm, numerolla 9 Kasper Milerud, numerolla 10 Martin Landström, numerolla 11 Pontus Vilén, numerolla 12 Erik Persson, numerolla 14 Jonas Inander, numerolla 15 Adam Henolöf, numerolla 16 Jesper Nurman ja sitten numerolla on 17 Philippe Bringe, joka ei aamulla pelannut. En tiedä sitten pelaako nyt iltapäivällä. Toivotaan näin, että hän pelaa iltapäivällä sitten. Ja tosiaan nyt tällä hetkellä kansallislauluja soitetaan tuolla, mutta pahoittelen sitä, että hölisen kansallislaulujen päälle, mutta tämä asia on sen takia me emme voi soittaa kansallislauluja tai antaa kansallislauluja kuulua lähetyksessä YouTuben tekijänoikeusasioiden vuoksi, joten tämän takia puhetta riittää myös kansallislaulujenkin aikana. Eli siis tämä pahoitteluna teille, jotka mahdollisesti ehkä pahoitatte mielenne siitä, että kansallislauluja emme teille pysty tarjoamaan tästä. Ja puhutaan päälle, joten aivan turhaan siitä sitten ja tuolla Twittereissä sun muissa meikäläisille ainakaan olette vihaisia, koska viha voi kääntää tuonne YouTubeen. Tällainen viesti siis tuli meille tänään aamulla YouTubelta, että emme saa musiikkia läpi ja me emme anna musiikkia valtaa. Martin Karlsson, number 7, Daniel Johansson, number 8, Axel Ekholm, number 9, Kasper Milerud, number 10, Martin Landström, number 11, Pontus Vilén, Venäjän number 12, ottelu oli suhteellisen tasainen, mutta Ruotsilla oli 3 minuuttia 3 maalia toisen puolen alkuun. Ja se oikeastaan ratkaisi sitten tuon väännön Ruotsille. Että Venäjällä oli kaikki paikkansa, mutta näin siinä sitten tosiaan kävi. Suomen joukkueen kokoonpano. Maalis numero 1, Topi Peukkuri, 2, Matti Wislander, 3, Kasper Serdén, numerolla 4, Jimi Heinonen, numerolla 5, Kasperi Hirvonen, numerolla 6, Tommi Määttä, numerolla 7, Lasse Tammilehto, numero 8, Niko Nevalainen, numero 9, Rasmus Kettunen, numero 10, Kalle Lempinen, numerolla 11, Ville Koskinen, numero 12, Luukas että selkeästi numero 13, pyritään puhumaan ohjaamosta. Toivottavasti kuulette ääneni. Eero Liimatainen, numero 16, Terveisiä sinne ja numerolla 17, Jarno Eronen. kotikatsomoihin, joka siellä Esa Määttä, ohjaamossa onkin. joukkueen Näin siis Jukka Koskinen, joukkueen huolto, Janne Gris, Tapio Heronen, on ottelu päässyt käyntiin. hieronta Tiina Anttila, Ja nyt mennään kovaa kohti Ruotsin maalia. Ruotsi pääsee tosi tuohon pallon väliin ja sen jälkeen Ruotsi lähtee viemään peliä toiseen suuntaan. Näin lähtee siitä sitten Venäjä, Suomi kohti Ruotsin päätyä ja sieltä tulee ottelun ensimmäinen kulma lyönti sitten Suomelle. Eli Suomelle ensimmäinen kulmalyönti. Katsotaan, jospa nyt Suomi avaisi maalinteon vaikka tähän heti alkuunsa. Pienen pieni hetki. Katsotaan miten käy. Sieltä lähtee laukaus ja laukaus lähtee, mutta ei mene maaliin asti. Tuo laukaus. Tämän jälkeen Suomella edelleenkin tilanne päällä. Ja tuleeko siellä Suomelle toinen kulma? Näin on. Suomi saa siihen
heti kättelyyn toisen kulmalyönnin. Finland Ja katsotaan, jospa tämä toinen sitten auttaisi ja antaisi Suomelle mahdollisuuden. Ja Suomi ottaisi sen avausmaalin. Näin lähtee kulmalyönti liikkeelle ja Suomi taistelee. Edelleen on vetopaikka ja sinne vedetään kohti maalia. Ja näin myöskin peli jatkuu edelleen. Tasaisena vääntönä siinä laidan vieressä. Suomi on pitänyt palloa nyt puoli minuuttia ainakin, ellei jopa minuutin verran tuolla Ruotsin päädyssä. Ruotsi ei siellä oikeastaan ole päässyt kuin kertaalleen Suomen keskiviivan ylitse. Sen enempää ei Ruotsi ole tässä ottelussa aikaan oikeastaan saanut. Ja taistelu jatkuu edelleenkin. Suomi on tuolla toisessa päässä. Välissä edelleenkin. Peli jatkuu tuolla Ruotsin puolella. Ruotsi yrittää. Nyt Ruotsi pääsee sitten menemään eteenpäin kohti Suomen aluetta. Ja Ruotsilla oli siinä paikka, mutta siitä ei onneksi, Suomen onneksi maalia tullut. Näin tilanne säilyy edelleenkin 0-0. 3 minuuttia on pelattu tätä ottelua Suomen ja Ruotsin välillä. Ja nyt sitten Suomi lähtee nousemaan kohti Ruotsin maalia. Pallo on Ruotsin maalivahdilla. Ja lähtee sitten Ruotsi rakentamaan omaa hyökkäystään. Pallo on oikealla puolella katsottuna Ruotsin maalivahdista Ruotsin hyökkäyssuunnasta. Ja sieltä sitten Suomi saa pallon ja näin lähtee sitten nousemaan kohti maalia, mutta sieltä ei löydy jatkeja tuolle tilanteelle ja näin tilanne kuivuu kasaan. Ja nyt on Suomella paikka ja nyt hieman rikotaan siinä Suomen pelaajaa. Mitä tekee tuomarit, ei tee yhtään mitään. Ja näin lähtee sitten Suomi eteenpäin. Anteeksi, Ruotsi nousee tuonne toiselle maalille asti. Ja sieltä kulmalyönti. Kulmalyönti Suomeen. Ei ollutkaan kulmalyönti. Ja nyt Suomi lähtee nousemaan kohti toista puolta. Ja sitten Ruotsiin Suomen maalille. Team Sweden corner. Ja näin siis siellä edelleen pallo on Ruotsin Suomen hallussa. Nyt siellä nousee Tammilehto. Tammilehto tulee melkein loppuun asti ja järjestää Suomelle myöskin siitä vapaa lyönnin hyvästä paikasta. Lasse Tammilehto, hänen isänsä Esko Tammilehto on JPS-valmentajana sekä myöskin maajoukkueen valmentajana. Hän on myöskin valmentaja, joka on Suomelle aikuisten ainoan mestaruuden tuonut. Ja sieltä lähtee veto sitten kohti
maalia Kalle Lempinen laukaisee siitä paparin jälkeen. Mutta siitä ei kuitenkaan sen parempaa tilannetta tule. Näin lähtee sitten Suomi rakentamaan omalta puolustusalueeltaan tilannetta uusiksi. Suomi menettää kuitenkin pallon tuohon Ruotsin hyökkäykseen ja näin sitten lähtee ruotsalaiset nostamaan hyökkäystä. Palloa vie Daniel Johansson. Johansson pääsee viemään pallon aina toiseen päähän asti, mutta siellä ei sitten jatkajaa ole tuolle tilanteelle. Ja näin Suomi pääsee Kuinkuira veräjästä tuosta pallon menetyksestään täällä keskialueella ja sitten lähti Suomi hyökkäämään, kunnes Ruotsi sai jälleen pallon. Nyt tulee keltapaita keskialueen. Tuohon keskialueen pintaan. Siellä kuitenkin Suomen puolustus toimii hyvin tällä hetkellä ja pitää tilannetta hallussa. Ruotsi saa vapaa lyönnin aikaiseksi. Tuosta, ja katsotaan, jospa sieltä uusi. Topi Peuhkuri ottaa pallon ja katsoo mihin syöttää. Peuhkuri hakee sinne kärkeen, jossa Lasse Tammilehto on jo valmiina ottamaan palloa. Ei siihen pallolle kuitenkaan pääse. Nikon Nevalainen antaa sitten pallollisille ja ruotsalaisille pikkaisen painetta. Sillä tavalla, että sieltä pallo pelataan ylitse sivurajan ja näin on Suomen vapaalyönti tosiasia tuosta vaihtoehtoiden korkeudelta. Ja sitten on Suomella paikka. Mutta tällä kertaa Ruotsin maalivahti vetää Ilman Korrena ja pitää maalinsa puhtaana. Tällainen pitkälti ohitse pallo, sen jälkeen Suomi nousee. Ja Ruotsi nousee keskialueelle. Ja siitä sitten lähtee Suomi pistämään palloa tai antaa painetta ruotsalaisen puolustukseen, kun pallo sinne asti tuli. Edelleen keskellä mennään. Suomen sisään lyönti tuosta ruotsalaiskannattajien edestä. Ja sitten pallo tulee sinne Suomelle ja nyt on Suomella tilanne päällä siellä Ruotsin maalilla. Edelleenkin tilanne jatkuu. Sieltä Kalle Lempinen kiertää ruotsalaispelaajan, mutta ei pääse nousemaan täysin sinne Ruotsin maalille, joten tilanne jää toteutumatta ja Ruotsilla on sitten oma paikkansa nousta. Ja Ruotsi tulee sinne toiseen päätyyn saakka. Pikkuisen menee ohitse tuo tilanne, jota siitä jää tulematta maali Suomen onneksi tietysti. Suomen onneksi tietysti jää maali tulematta ja tämän jälkeen sitten Suomi lähtee nousemaan kohti painettaa ruotsalaisille tuossa keskialueella. Pallo sisään ruotsalaiset on hallussa. Se on äskemässä näköjään sekoillaan oikein urakalla tänään. Tässä pikkuhiljaa päästään hereille myöskin selostamon osalta näin pienen tauon jälkeen. Pitää palloa siinä keskellä. Siitä lähtee
Ruotsi nousemaan ja nousee kohti Ruotsin aluetta. Suomen puolustusaluetta. Suomen maalille. Mutta pahoja eivät ruotsalaiset vielä pääse tekemään. Ja tämän pallon ottaa sitten Suomi. Ja nyt Suomi lähtee vastahyökkäykseen. Siellä on ruotsalaispelaaja kaatuneena, mutta rikettä siinä ei ollut. Aidan vieressä Suomi pitää palloa. Taistelee. Mutta keltapäitä sitten vetää pidemmän korren ja lähtevät vastahyökkäykseen. Nyt tulee vauhdilla sitten Ruotsin pelaaja. Siellä ei valitettavasti näe tähän, että kuka Ruotsin pelaajissa siinä oli. Ruotsin joukkueen kulma. Ja Ruotsi saa sitten ottelun ensimmäisen kulmansa. Edellinen tilanne ei mennyt kauhean hyvin. Toivottavasti sitten ei tämäkään eikä menekään. Ei mennyt tämäkään ruotsalaisilta kovinkaan hyvin ja nyt sitten pallo tulee aina toiseen päähän asti ja Ruotsin maalivahti joutuu puuttumaan peliin. Ruotsi nousee ja pallo tulee aina Topi Peuhkurille asti. Topi Peuhkuri, Lappeenrannan Veiterän maalivahti nousi. On Suomen joukkueen ehdoton ykkösmaalivahti tässä turnauksessa. Ja on kyllä pelannut vakuuttavia otteita tämän kauden aikana. Ja varsinkin tammikuussa on ollut Veiterän joukkueen ehdottomia luottopelaajia ja lukkoja, vaikka joukkueella itsellään ei ole mennyt kovinkaan hyvin. Tappio VP35 ja sitten vastapainona tietysti sitten voitto Helsingin IFK:sta viime sunnuntaina. Nyt sitten Ruotsin koittaa saada Peuhkurin nolla rikki, mutta sitä on kuinka pitkä siinä sitten menee. Ollenkaan tässä ottelussa. Suomi on viimeinen lukko. Kun Ruotsi lähtee nostamaan omaa hyökkäystään. Nyt tulee vaarallisen näköisesti kyllä keltapaidat kohti Suomen maalia. Ja kulmalyöntihän siitä tulee aikaiseksi. Ruotsilta Martti Landström toi äsken palloa. Ja nyt sitten nämä keltapaidat juonivat, että millaisen kulman he tällä kertaa väsäävät. Ja pistetäänkö pallo pömpeliin vai eikö pistää? No ei sitä. Se heillä todennäköisesti on tavoitteena, että pallo löytyy Suomen verkosta tämän kulman jälkeen. Sieltä veto lähtee. Mutta ei siitä tule kylläkään tuon valmiimpaa siitä tilanteesta, joten edelleenkin tilanne säilyy samassa. Ja sitten lähtee Ruotsi nousemaan uudelleen kohti Suomen maalia. Taistelu jatkuu ja nyt siellä on paitsio. Ruotsalaispelaaja oli eksynyt paitsioon ja siitä tuloksena sitten Suomelle vapaa lyönti. Ja nyt Suomi saa pitkässä aikaa pallon yli keskialueen. Siinä on jo tovi kulunut siitä, kun viimeksi Suomi Ruotsin maalille asti on päässyt. Mutta nyt tilanne on sellainen, että hyvässä lykyssä se peliväline saadaan sinne Ruotsinkin maalille. Ja niin se myöskin toimintaa sinne. Ja pieni tilanne aikaan tuli, mutta siinä ei siltikään saatu aikaan sellaista.
vääntöä, että siitä olisi maali verkkoon pallo pistetty tällä kertaa Suomen toimesta. Ja sitten pallo on ruotsalaisten hallussa tuossa keskialueella. Edelleen taistelu jatkuu tuossa keskialueella. Palloa vie tällä hetkellä Ruotsilta Daniel Johansson. Johansson lopupallosta on palloa, ei saada pelattua takaisin Johanssonille, mutta sieltä lähtee joka tapauksessa tullinen veto kohti Puhkurin vartioimaa maalia. Edelleenkin. Ja sitten Suomi kokee takaiskun ja Ruotsi tekee 1-0 maalin. Ruotsi siirtyy 1-0 johtoon, kun 18 minuuttia on tätä ottelua kulunut. Ruotsin joukkue siirtyy 1-0 johtoon. Team Sweden, first goal, number 8, Axel Ekholm. Ruotsin maalin tekee numerolla 8 pelaava Axel Ekholm. Ekholm pääsee maalaamaan Ruotsille avausosuman. Niin valitettavaa kuin se onkin, niin Suomi joutuu antautumaan ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Vaikka Suomellakin omat paikkansa on ollut tämän ottelun suhteen, niin silti hieman säälihän se on, että tällä kertaa ei saatu itse tehtyä sitä avausmaalia. Ja sitten Suomi nousee jälleen kohti Ruotsin maalia. Ja veto lähtee tulisena, mutta ei riittävän tulisena, jotta se olisi mennyt tuonne maalitolppien väliin. Ja näin Ruotsi pääsee sitten nostamaan uudelleen omaa hyökkäystään. Nyt mennään vakuuttavan oloisesti. Ja tuleeko sieltä lisää? Krittiä ei tule Topi Peuhkurilta, erinomainen torjunta tuossa kohtaa. Ja sitten on Suomen vuoro nousta, mutta vain hetken, kunnes pallon ottaa sitten Kasper Millerud. Ja sitten pallo menee päätyyn asti. Suomenkin juuri pelaaja vaihdoin, niin Jimi Heinonen tuli kentälle sisään. Ja Lasse Tamilehto sitten kentältä ulos. Ruotsin kulmalyönti. Ruotsin kulmalyönti tähän kohtaan. Katsotaan mitä siitä kulmassa sitten Ruotsi tällä hetkellä tässä kohtaa keksii. Näin pallo lähtee peliin. Mutta hyvin siellä taitaa Topi Peuhkuri olla pallossa paikan päällä. Ja sitten Jimi Heinonen antaa hyvin painetta, kun pallo palautuu tuonne Ruotsin puolustukseen saakka. Ja pallo tuodaan aina sinne Suomen alueelle asti. Ja nyt oli kyllä sellainen pikkasen haiskahti siltä, että siellä olisi ollut paitsio. Mutta tuomaristo ei sitä viheltänyt. Ja näin Suomi pääsee sitten nostamaan hyökkäystä jälleen. Tullaan yli keskialueen. Sieltä noustaan kohti Ruotsin maalia. Mutta hyvin siellä on kyllä Ruotsin puolustuskin tiellä. Ja maali jää siinä mielessä syntymättä eikä päästä oikeastaan edes kunnollisille paikoille, jotta olisi edes voitu haaveilla maalista. Tässä kohtaa sitten lähtee tulinen veto. Mutta veto on sen verran löysähkö, että se ei maaliin asti ainakaan uppoa. Ja näin Ruotsin aika sitten nousta kohti IFK:n puolustusaluetta. Edelleenkin Suomella tilanne päällä. Siellä sitten Suomen puolustuksesta lähtee hakemaan palloa
Kasper Berdén. Eli Ruotsi saa palloa, kunnes sen Suomi ottaa. Jimi Heinonen syöttää siihen Rasmus Kettuselle. Kettunen ei kuitenkaan tuohon palloon pääse. Ja näin lähtee sitten Suomi nousemaan vasenta kaistaa pitkin kohti Suomen päätyä. Jatkajaa ei kuitenkaan ole. Ja näin tilanne pysyy edelleenkin 1-0. Ruotsi siirtyi siis 1-0 johtoon tämän ottelun 18 minuutilla, kun nyt on sitten Suomella paikkansa nousta. Siellä omia aikojaan kaatuu yksi ruotsalaispelaaja. Yksikään suomalainen ei ollut siinä lähellä ja nyt tulee Suomelle kulmalyönti. Suomen kulmalyönti. Kulmathan Suomella antaa Tommi Määttä. Ja näin myös tälläkin kertaa Tommi Määttä sinne antamaan kulmalyöntiä. Ja siihen haetaan todennäköisesti keskelle. Siinä on vetäjä, mutta veto menee pikkaisen ohitse maalin ja näin Ruotsi selviää säikähdyksellä myöskin tästä tilanteesta. Keltapaitainen länsinaapurimme siis johtaa tätä ottelua lukemin 1-0. Illalla sitten Suomi kohtaa itänaapurin Venäjän. Ja näiden kahden entisen mahdin taistelu päättyi 5-2 aamulla, kun nyt on Ruotsille tulossa kulmalyönti. 23 minuuttia ja rapiat pelattu Ruotsille kulmalyöntiin. Ja katsotaan sitten miten tämä kulma tästä eteenpäin. Nyt kulma lähtee ja hyvin on myöskin mukana siellä Topi Peuhkuri. Eikä vaarallista tilannetta siitä saa aikaiseksi. Näin nousee Suomi. Näin nousee Suomi siis kohti Ruotsin aluetta. Edelleenkin Suomella on omat paikkansa päästä tuohon. Mutta tällä kertaa kyllä Ruotsi vie pidemmän korren ja näin siellä tulee sitten ruotsalaiset kohti Suomen aluetta. Jälleen kerran Ruotsi vyöryttää sinne vasempaan kulmaan. Ja sieltä sitten peli vihelletään poikki ja siitä vapaa lyönti Ruotsille tässä kohtaa. Ruotsin vapaa lyönti. Tämä vapaa lyönti annetaan. Ja sitten pallo on tällä hetkellä Ruotsin hallussa. Ruotsi nostaa hyökkäystä kohti Suomen aluetta. Ja tämän jälkeen Suomi pääsee nousemaan. Rasmus Kettunen tuo oikea kaista pitkin palloa eteenpäin. Pallo pelataan keskelle. Hyvin siinä on yksi Suomen pelaaja paikalla. Pikkaisen rikotaan Suomen pelaajista Kasper Berdénia. Ja Kasper Berdén antaa siitä pallon kohti Ruotsin hyökkäysaluetta tai Ruotsin puolustuspäätyä. Siellä ei kyllä jatkoja suomalaisista ole. Ja näin on siis tilanne kuivuu tässä. Sitten pallo pelataan
jälleen yläkerhan puolelle. Siellä on yksi Ruotsin maalivahti ottamassa palloa eteen vastaan. Ja tämän jälkeen pallo tulee keltapaitaisille. Kunnes sen nappaa Verdeen keskialueella. Verdeen Liimatainen, Tero Liimatainen, joka pelaa siis uransa ensimmäistä MM-ottelua tänään tässä ottelussa. Hän ei ole tyypillinen tällainen juniorikoulujen kasvatti tai juniorikutsien kasvatti, vaan hän on päässyt suoraan 2-1 maajoukkueeseen. Niitä on hyvin harvassa, mutta niitäkin on. Liimatainen on yksi niistä ja Esa Määttä oli huomannut Liimataisen taidot runko tuolla Pähdeliigassa ja sitten hän päätti ottaa Liimataisen kokeiluun ja se kokeilu kannatti, nimittäin Liimataiselle aukasi paikka sitten näihin kisoihin sitä kautta. 28 minuuttia kohta täynnä. Tilanne on 1-0 Ruotsille tässä ottelussa. Suomi pelaa tiukkaa puolustuspeliä tuossa Ruotsin alueella. Tässä Ruotsin yrittäessä hyökkätä, niin Suomi pelaa tiukkaa puolustuspeliä. Ja näin lähtee sitten Suomi jälleen vasta hyökkäykseen. Vasenta kaistaa pitkin tullaan. Yritetään pelata siihen ilmeisesti kulmaksi tuota tilannetta. Siinä ei kuitenkaan onnistuta, nimittäin pallo ei mene koskaan päätörajasta ylitse. Eikä palloa saada pelattua myöskään sinne keskelle, jossa olisi sinipaitaisia ollut. Kun nyt Ruotsi on jakarrussa toisessa päädyssä ja nyt tulee kyllä vaarallisen oloisesti Ruotsi. Mutta onneksi tilanne ajautuu kulmaan. Eikä siitä Ruotsi saa tässä kohtaa ainakaan sen kummempaa tilannetta aikaan. Taistelu edelleenkin jatkuu. Palloa pelataan sinne maalle päin. Yhtään keltapaitaista jatkajaa ei siellä Suomen onneksi ole. Ja näin Suomi pääsee vasta hyökkäykseen. Nyt on paikka Suomella, erittäin hyvä paikka. Yritetään pelata ja sitten kaadetaan Suomen pelaaja rankkarialueella, mutta mitä tekee tuomari? Ei yhtään mitään, siitä ei tule rangaistusta. Siinä oli aivan selvää rankkarin paikka, joka jäi tällä kertaa tuomarilta huomaamatta viheltämättä. Ja nyt sitten Ruotsi nousee Suomen päätyyn. Kyllä ehdottomasti olisi äsken pitänyt rankkari antaa tuosta tilanteesta. Sen verran siinä rikettä kuitenkin oli, että Suomen pelaaja kaadettiin. Mutta sellaista ei tällä kertaa kuitenkaan tullut. Ja näin sitten tilanne jatkuu edelleenkin samanlaisena. Nyt Suomi saa pallon tuonne keskialueelle. Kun 30 minuuttia tulee hetken päästä täyteen. 2 kertaa 30 minuuttia näitä otteluita pelataan. Paitsi sitten lauantaina, jolloin finaali pelataan 2 kertaa 45 minuuttia. Suomi kohtaa Venäjän sekä Ruotsin tämän turnauksen aikana kahdesti. Kuten Ruotsi kohtaa Venäjän kahdesti. Ja niin edelleen. Joten vielä on aikaa. Jos ei tässä pelissä, niin seuraavassa pelissä kaataa Ruotsi sitten. Ja näin on ottelun ensimmäinen puoli eikä päättynyt. Ja se päättyy siihen, että Suomi on tappioasemassa 1-0 Ruotsille, kun 30 minuuttia on täynnä. Tauon pituus on 15 minuuttia, eli tuollainen kun tuo kenttä ajetaan ja sitten sen jälkeen palataan tähän ottelun toiselle puoliajalle katsomaan, miten sitten Suomen poikien käy, kun tilanne jatkuu siinä entisenlaisena. Eli 1-0 tauolle. Minä vaikenen täältä kämäriltä, mutta vain hetkeksi tulen kiusaamaan teitä 15 minuutin päästä uudelleen. Kiitoksia. Nähdään sitten.
Näin on toinen puoliaika sitten käynnissä täällä Varkauden Kämärin kentällä. Ja sitten siis Ruotsihan johtaa tätä ottelua lukemin 1-0. Ruotsin avausmaali tuli ensimmäisellä puolella 18 minuutin kohdalla. Silloin Axel Ekholm vei Ruotsin 1-0 johtoon. Suomella oli omat paikkansa ensimmäisessä puolella ja nyt on paikka Suomella ja sitten ei uppua vieläkään sinne. Hyvin lähellä oli, että Suomi ei tehnyt maalia tähän heti puoliajan alkuun. Mutta niin kuin sanoin, Suomellakin oli paikkansa ensimmäisellä puoliajalla tehdä useampikin maali. Tällä kertaa niissä ei onnistuttu, mutta luottaa kyllä herättää tämä Suomen esitys, kun nyt siellä nousee jälleen Suomen pelaaja. Suomen pelaajista Jimi Heinonen siis oli nousemassa, pisti 2-1 johtoon ja nyt sitten Ruotsi ottaa tähän kohtaan lisää. Ruotsi ottaa aika lisän tähän kohtaan ja nyt sitten katsotaan, että miten tämä peli sitten etenee tästä eteenpäin. Näin. Suomi aika lisä. Ja meikäläisen juomatauko. Näin. Tosiaan. Aika lisä. Ruotsilla. Siellä Ruotsin pelaajat miettivät syntyjä syviä. Että mitä tehtäisiin, mitä tuleman pitäisi. Ja nyt sitten kaikki on valmista tähän ottelun toiseen aikallisen jälkeiseen aikaan. Mitä siellä aikallisella sitten tehtiin ja päätettiin. Se on tietysti varma, että siinä tulee 1,5 minuuttia lisäaikaa tähän otteluun tuosta aikallisesta. Joka toisaalta eihän se sinänsä ole kultaakin arvokkaampi, koska 1,5 minuuttia myöskin kului aikalisään. Jollain pieni keskustelu jo käydään ja sitten lisäajalla tehdään se 1 maali ja sitten lähtee Suomi ja vetoja sinne! Sinne se uppaa! Ruotsin aikalisesta ei ole mitään hyötyä kysy. 1 johtoa tässä ottelussa, kun 49 minuuttia on täynnä! Suomi tekee 3-1 maalin! Siirtyy Kasper Berdén maalin tekijä. Kasper Berdén Suomen maalin tekijänä ja Suomi siirtyy 3-1 johtoon. Ja ruotsalaista viedään tällä hetkellä kuin märkää rättiä. He ottavat aika lisän ja käyvät läpi kaikenlaisia kuvioita. Ja heti hetkeä myöhemmin sitten Suomi poika iskee ja pistää ruotsalaiset kanveesiin lukemin 3-1. Puolitoista minuuttia, mikä aikallisesta tuli. 15,5 minuuttia tätä ottelua, kun nyt kaatuu ruotsalaispelaaja. Siitä tulee vapaalyönti sitten. Vielä on toki aikaa 10 minuuttia läheltä päätyrajaa Ruotsille. Niin, vielä on toki aikaa myöskin Ruotsilla tulla peliin mukaan ja pistää pari maalia tuonne Suomen verkkoon, mutta toivon mukaan näin ei tosiaankaan käy, vaan Suomi onnistuisi tämän ottelun voittamaan. Se olisi kultaakin tärkeämpi. Voitto Suomelle ottaa avauspelistä täällä Varkaudessa voitto. Siitä olisi hyvä jatkaa sitten illalla Venäjää vastaan ja varmasti tulisi lisäpuhtia siihen, että Venäjä tulee illalla ja Suomella on voitto Ruotsista alla.
Ruotsi voitti siis aamulla Venäjän 5-2. Ja nyt sitten jos Suomi onnistuisi voittamaan Ruotsin, niin olisihan se aika hyvä juttu, kun Topi Peukkuri jälleen kerran on mies paikallaan siellä Suomen maalilla. Hän on kyllä pitänyt Suomea tässä ottelussa hyvin pystyssä niissä tilanteissa, mitkä ruotsalaiset ovat tuonne Suomen maalille saaneet. Sille yhdelle maalille ei Peukkuri mitään voinut. Ja nyt lähtee sitten Suomi nousemaan kohti Ruotsin aluetta. Olisiko aika 4, kun sitten vedetään jalat alta Suomen pelaajalta, mutta Suomella edelleen tilanne jää pallon! Ei ole maalissa, mutta siitä tulee kulmalyönti. Melkein joo. Luulin, että sinnehän se upposi, mutta ei ihan käynyt, mutta nyt otetaan tuo takaisin ja pistetään kulmasta pallomaaliverkkoon, niin silloinhan tilanne säilyy edelleenkin sellaisena, että Suomi siirtyy johtoon tässä ottelussa. No nyt vielä ei siirtynyt tietenkään. 3-1 on numerot edelleen taululla, kun Tomi Määttä menee antamaan kulmalyöntiä. Näin kulmalyönti lähtee ja nyt on Suomella paikka. Veto lähtee! Mutta pikkaisen menee ohitse maalin. Ei oikein näissä kulmalyönneistä nyt tunnu saavan maaleja aikaiseksi. Olen bändiliigassakin tuskaillut sitä, että siellä ei oikein ole kulmista maaleja tullut ainakaan IFK:lle. Mutta näyttäisi olevan pikkaisen Suomenkin ongelma, että niitä maaleja ei ole tullut. Joka taisi olla yleinen ongelma oikeastaan bändiliigassa. Kiinni, että niitä maaleja ei tule ja bändissä ylipäätään. Kyllä nyt on Suomella jälleen paikka tullut, mutta ei päästä sinne Suomen alueella tai sinne alueelle, mistä niitä maaleja tehdään. Näin lähtee sitten veto uudelleen kohti Ruotsin päätyä. Ja sitten on Ruotsin vapalyönti sisälyönti tuosta keskiviivan tuntumasta. Siitä kieltopaidat laittavat pallon liikkeelle. Ja pallo pelataan siihen Jimi Heinoselle. Heinoselta hyvä jättö. Rasmus Kettunen. Kettunen tulee. Nyt on Kettusella paikka. Kettunen kaadetaan! Ja rakkari. Ja siitä tulee. Ilman muuta siitä tulee rakkari, kun Suomen pelaaja kaadetaan tylysti. Ja olisiko siinä nyt paikka pistää se 4. häkki sinne maaliin? Olisiko siinä nyt paikka? Nyt en näe kuka siellä rankkaria ampuu. Ja näin rankkari lähtee! Ja se menee maaliin! Suomi siirtyy 4-1 johtoon tässä ottelussa! Kun peliä on pelattu 54 minuuttia, ja melkein voisi sanoa, että Ruotsi on lyöty, mutta tietysti muistaa tämä Ruotsin historia. Suomi siirtyy siis 4-1 johtoon. Ja Kalle Lempinen oli maalin tekijänä. Kalle Lempinen onnistuu siis toistamiseen pistämään pallon maaliin, kun tosiaan aikaa oli siis 54 minuuttia pelattu, niin Suomi siirtyy tässä ottelussa 4-1 johtoon. Näin sitten Suomelle kulmalyönti. Ja nyt sitten voisi Suomen pojat pistää lisää pökköä pesää, lisää maaleja. Suomalainen yleisö kaipaa niitä. Mikä sen ihanampaa, kun ne lyödään Ruotsi Suomensa. Näin. Ei kuitenkaan maalia tullut siitä kulmalyönnistä. Ja näin lähtee sitten Suomi puolustuskannalle, kun ruotsalaiset lähtivät vasta hyökkäykseen tuon kulman jälkeen. Pallo pelataan kuitenkin sen verran ohitse maalin, joten Kasperi Hirvonen tulee antamaan tuota sisäänlyöntiä. Taisin tuollaisena pitkänä ja se menee maalille asti. Ja nyt on jälleen Suomella paikka.
Ja veto lähtee, mutta ohitse maali. Lähtee sitten Ruotsi vastahyökkäykseen. Mutta siitä vastahyökkäyksestä ei kylläkään kovinkaan pitkää tule. Kun Ruotsi joutuu palaamaan takaisin. Siinä pieni rike. Ja näin sitten Suomi saa siitä omana paikkansa. Nyt sitten kaatuu ruotsalaispelaaja rangaistusalueella. Siitä ei kuitenkaan enää viheletä minkäänlaista rangaistusta Ruotsille. Kun nyt sitten on siellä lepää! Siellä lepää! 5-1 on taululla! 5-1 on taululla! Suomi-Ruotsi jääpalloottelu U21 täällä Kämärillä MM-kisat. Suomi johtaa 5-1 Ruotsia vastaan! Maalintekijän numero 9, Rasmus Kettunen ja syöttäjä numero 8, Niko Nevalainen. Rasmus Kettunen maalintekijänä ja Niko Nevalainen oli tämän maalin syöttäjänä. Ja Suomi siirtyy siis 5-1 johtoon tässä ottelussa, eikä se kuitenkin maali vielä sieltä tulee. Ajan myötä katsotaan. Mutta tämähän lupaa vain hyvää tähän turnaukseen. Suomi tulee lyömään Ruotsin tässä ottelussa mitä todennäköisemmin ja aika runsassa lukuisestikin. Onko sitten Ruotsi väsynyt vai mikä on? Mutta näinhän se on, että Suomi on lyömässä keltapaidat. Kun 57 minuuttia on tätä ottelua pelattu. Suomellahan on vielä tänään tietysti toinen peli jäljellä Venäjää vastaan, joten nyt tietysti jos on vaan mahdollista, niin kannattaa ehkä hieman säästellä niitä paukkuja siihen illan otteluunkin. Näin lähtee sitten Suomi jälleen vastahyökkäykseen. Pallo tulee siihen Kalle Lempiselle. Lempinen ei saa palloa syötettyä, mutta hyvin Lempinen pelaa kuitenkin tuon tilanteen sillä, että pallo menee ylitse sivurajan. Ja näin Ruotsi pääsee jälleen pistämään palloa eteenpäin. Tilanne on siis 5-1. Täällä Kämärillä seuraatte suoraan lähetystä Vaakku TV:stä. Vaakku TV seuraa näitä MM-kisoja hamaan loppuun asti, eli lauantain finaaliin, joka alkaa kello 15.00. Tuo finaali pelataan 2 kertaa 45 minuuttia. Tänään on vielä yksi lähetys jäljellä illalla, kun Suomi kohtaa Venäjän. Ja huomenna sitten jatkuu kello 9 Suomi-Venäjä-ottelulla. Huomenna ohjelma muuten on kello 14 Ruotsi kohtaa Venäjän ja kello 19 on sitten Suomen ja Ruotsin välinen kamppailu. Ja siinä ottelussa todennäköisesti ratkaistaan myöskin paljon, ellei jo siihen mennessä ole ratkennut se, että ketkä tulevat pelaamaan finaalissa. Hyvässä lykyssä siinä vaiheessa on jo tiedossa, että ketkä pelaa finaalissa. Ja jos nyt tätä menoa mennään, niin finaalissa saattavat pelata jopa Suomi ja Ruotsi, mutta ei mennä nyt asioiden edelleen. Vielä on monta peliä tässä turnauksessa jäljellä. Tämä oli vasta ensimmäinen ottelu, joten siinä mielessä emme voi niin pitkälle meneviä johtopäätöksiä nyt kuitenkaan tehdä. Nyt sitten Suomi pistämään palloa eteenpäin. Siellä Ruotsin puolustus kylläkin toimii hyvin. Näin kieltopaikat yrittävät pelata palloa sitten Suomen alueelle, mutta siellä on kyllä Suomen puolustus koko ajan tiukkana siinä edessä. Ja sieltä yrittää Ruotsi kyllä koko ajan saada palloa maaliin ja nyt on jo paha paikka siellä. Mutta Topi Peuhkuri, Suomen maajoukkueen ykköstorjuja, on mies paikallaan ja estää ruotsalaisten aikeet tehdä lisämaaleja. Näin ollaan aivan hetken kuluttua lisäajalla ja Suomi tulee siis voittamaan tämän ottelun. Onko ne lukemat sitten 5-1 vai mitä ne ovat, niin jää nähtäväksi, mutta
tuskin puolestatoista minuutissa enää Ruotsi 4 maalia aikaiseksi saa. En jaksa oikein uskoa siihen, ei ne niin hannuhanhia kuitenkaan ole, vaikka hannuhanhia ovatkin. Näin. Vielä Ruotsille yksi kulmalyönti tuosta. Tämä on tietysti tärkeä kulmalyönti Ruotsille toisaalta. Ja katsotaan mitä sieltä aikaan tulee. Ei siellä, ei onneksi. Edelleenkin vaarallisesti kyllä keltapaidat siellä maalilla. Ja sitten kaadetaan Topi Peuhkuri! Mutta peli saa jatkua. Ruotsalaispelaaja törmäsi siinä Peuhkuriin. Mutta peli saa jatkua edelleenkin. Ja tilanne kuivuu kasaan ja Ruotsi ei saa tuostakaan kulmasta maalia. 40 sekuntia jäljellä tätä ottelua. Suomi tulee voittamaan tämän pelin 5-1. Ellei sitten nyt Suomi vielä tästä hyökkäyksestä yhtä maalia aikaan saa. Ei saa. Ja sitten lähtee Ruotsi vielä nousemaan. Tuomari ei vielä viheltänytkään peliä poikki. Vaikka siltä hetken aikaa kuulosti, että oliko tuo jo loppuvihellys. Näin ei kuitenkaan ollut. Mutta hetken kuluttua se loppuvihellys kuitenkin tulee. Sillä aika tulee hetken päästä täyteen. Ja nyt menee pilli jo tuomarin suuhun. Tämä tilanne vielä. Ja näin tämä ottelu päättyy. Ja se päättyy siihen, että Suomi voittaa tämän ottelun lukemin 5-1. Ja se harmittaa kyllä ruotsalaisia ainakin, jos katsotaan Axel Ekholmin käytöstä tuossa keskialueella maalilla. Jäähän sellainen pieni lyönti siihen jäähän. Ja totta kai tietysti täytyy urheilijaa harmittaakin tämä. Ja tästähän tuli siis ensimmäinen voitto Suomelle tässä turnauksessa. Ja hyvältä näyttää, erittäin hyvältä näyttää siis Suomen kannalta. Ruotsi voitti 5-2 Venäjän. Suomi voitti Ruotsin 5-1. Ja Suomi kohtaa illalla sitten Venäjän. Tästä on hyvä jatkaa illan otteluun. Illan otteluhan alkaa kello 19.00 ja meillä lähetys alkaa noin 7 täältä Kämäriltä. Tässä kohtaa meikäläinen hiljenee, mutta vain hetkeksi, eli siis muutamaksi tunniksi. Kiitoksia hyvät katselijat seurasta ja tervetuloa illalla meidän mukaamme jälleen.